Onnistunut strategiatyö alkaa pienen ryhmän ongelman rajauksesta. Mihin isoihin kysymyksiin halutaan vastaus? Lähtötilanne voi olla, ettei ole muuta selkeää ajatusta kuin että pitää päivittää strategia. Aina on kuitenkin joitain tärkeimpiä ongelmia. Ne pitää saada kirjattua. Ilman tätä raamitusta ei voida luoda voimakasta strategiaa. Omistajatahto on taustalla. Onko se selkeä vai pitääkö lähteä sitä tarkentamaan? Joskus ei ole tarvittavaa riskinottokykyä. Taustalla pitää myös olla tulevaisuuden asiakasarvo. Asiakasarvo voi olla vähän hukassa. Ei tehdä sitä, mitä asiakas oikeasti hakee ja mistä haluaa maksaa. Ja asiakas ei aina osaa pyytää. Käytä tähän tekoälyn kristallipalloa. Ongelmalauseen avulla saadaan aikaan lista, johon pureudutaan.